Moi, kevät tulee ja sen mukana muuttolinnut. Oletko yhtä hyvä lintujen pongaaja kuin minä? Minä tunnen melko varmasti variksen, haraakan, kurjen, räkättirastaan, kiurun, jonkun tiaisen ja ehkäpä töyhtöhyypän. Mut sitten ne melkein kaikki muut lajit jää tunnistamatta. Mutta ei mitään hätää, siihen on nykyään kätevä apu. Eli mä esittelen tällä videolla sen nimisen sovelluksen kuin BirdNet, BirdNet. Se toimii sillä tavalla, että se asennetaan ensin sun älypuhelimeen ja sen jälkeen se puhelimen mikrofonilla kuuntelee ympärillä olevia linnunlauluja. Ja sit sä voit painaa nappia, että lähetäpäs tuo pätkä linnunlaulusta analysoitavaksi tuonne Saksanmaalle. Ja hetken kuluttua se sitten sulle vastaa, että mikä lintu se on. Ja aika usein se sen myös tunnistaa. Tämä on siitä mukava sovellus, että tämä ei vaadi mitään erillistä rekisteröitymistä tai sellaista. Sulla tarvitsee käytännössä vaan olla älypuhelin, johon tämä sovellus asennetaan. Ja sitten sulla täytyy olla toimiva nettiyhteys, koska se sieltä Saksasta tosiaan kysyy, että mikä lintu tämä on. Kun on täällä luonnon keskellä, niin jos haluaa noita lintuja ääniä tarkkaan, niin kannattaa itse olla ihan hiljaa ja myös meidän mahdollisimman kauaksi kaikesta liikenteen melusta, koska toi mikrofoni on tosi herkkä. Sitten vaan laitetaan tuohon toi nauhoitus päälle ja katsellaan, että milloin joku lintu laulaa, ja se näyttää siinä samalla myöskin sen, että minkä korkuinen se linnun laulu on, onko se matala vai korkea ääni. Sitten kun löytyy semmoinen mielenkiintoinen, niin pysäytetään se nauhoitus, otetaan siitä pieni pätkä ja lähetetään se sitten analysoitavaksi, ja hetken kuluttua se sitten vastaa, että mikä lintu tämä on. Ja niin, mutta täytyyhän tämä sovellus asentaakin. Mäpäs Neuvo seuraavaksi, kuinka se tapahtuu. Tämä sovellus on asennetaan niin kuin mikä tahansa muukin sovellus Android-puhelimeen. Eli ensimmäiseksi sinun täytyy käynnistää se sovelluskauppa, eli painaa tuota Play-kauppa-kuvaketta. Sen jälkeen sovelluskauppa aukeaa ja tuonne ylös sanotaan, että hae sovelluksia ja palveluita, kirjoita sinne sitten BirdNet, eli BirdNet. Ja sen jälkeen se tarjoaa eri sovelluksia sulle valmiiksi, ja siitä pitää valita nimenomaan tuo, jossa lukee toi Bird Sound Identification. Ja sitten tästä seuraavasta valinnasta voitkin sitten suoraan painaa asenna. Se ensin lataa sen sovelluksen, se kestää hetken ja sen jälkeen asentaa sitä. Sitten kun se asennus on valmis, niin paina avaa. Ja sen jälkeen se kysyy sinulta oikeuksia. Eli se haluaa käyttää sinun puhelimen mikrofonia ja myöskin tuota GPS-paikanninta. Muutenhan se ei oikein tiedä, että miten niitä lintuja tunnistetaan. Eli näihin molempiin kysymyksiin, mitä se sitten sulle esittää, niin vastaa niihin molempiin salli. Sen jälkeen se ehdottaa, että näyttäisiköhän tämmöisen opetusohjelman, siihen voit laittaa ton Not Now. Ja tämän jälkeen tämä sovellus on sitten asennettu. Tämä itse sovellus on valitettavasti englanninkielinen, mutta se ei paljon haittaa, koska se mitä voi tehdä on, että siellä vasemmassa yläreunassa on sellaista kolme sellaista viivaa näin. Niin paina siitä heti alkuun sen jälkeen, kun olet asentanut tämän sovelluksen. Ja sieltä löytyy semmoinen valinta kuin Settings, eli asetukset, valitse se. Ja sitten sieltä löytyy semmoinen kohta kuin Common Names, Common Names. Ja se tarkoittaa sitä, että kun se sitten tunnistaa ton linnun, niin millä kielellä se tuo sitten sen linnun nimen näkyviin. Ja sieltä löytyy myös Suomi. Eli valitse sieltä listasta Suomi, ja sen jälkeen kun tämä sovellus tunnistaa linnun, niin se selvällä suomen kielellä sitten kertoo sulle, että mikä lintu on kyseessä. Taustalla nyt räkättää parhaillaan räkättirasta. Sen mä varmasti tunnen ilman tätä sovellustakin. Voi esimerkiksi tehdä tällä tavalla, niin kuin minä tässä nyt, että mulla on tässä polkupyörän päällä. Mä pidän tätä puhelinta ja sitten siinä mä pidän sen päällä. Ja se koko ajan näyttää tuohon, että minkälaista ääntä tulee. Ja nyt mulla on tuossa esimerkkinä näkyy muutama tuommoinen erilainen linnuääni, eli kokeillaan toi ensimmäinen, vedetään tosta noin. Ja katsotaan mikä se on. Hetken kestää, ja se oli keltasirkku. No sitten otetaan tosta toinen pätkä, siinä on vähän erinäköinen. Ja painetaan analyze, ja mitä se siitä sanoo. Se on sitä mieltä, että se oli musta rastas. Tuolla on kovin samannäköinen toi kolmas pätkä. Epäilen, että sekin on keltasirkku. Kokeillaan. Joo, keltasirkku.
Ja siinä linnun nimen perässä on semmoinen nuoliväkä, niin kun siitä painat, niin se avaa sulle sitten suoraan tuon Wikipedian ja kertoo sitten lisätietoja siitä linnusta. Tämän linnun minäkin tunnistan. Olikohan se nyt varis vai korppi? Mitäs nyt tapahtuu? Tuleeko sieltä hanhia? Pistääs poikki tosta ja katsotaan mitä se sanoo tosta pätkästä. Olisikohan tossa ollut se äskeinen laulu? Tundrahanhi. No niin, taas tuli uusi laji. Tuossa vieressä on nyt vähän listaa siitä, että mitä kaikkia lintuja me nyt tänään olen onnistunut tällä sitten pongaamaan. Sitten ei muuta kuin lintujen kevätmuuttoa tarkkailemaan. Voin kyllä sanoa, että esimerkiksi Polariksen mönkiä tämä sovellus ei tunnista laisinkaan, eikä naapurin dieselautoa. Jos haluat nähdä lisää tämän tapaisia videoita, niin voit myös tilata mun kanavan. Tilausnappi löytyy tuolta alhaalta. Ja nähdään taas ensi videolla. Moikka moi!